ajettu niin kuin ihan kohti suoraan, että kun ne tulee sinne, ne menis. Toive on tämä, että ne on tolla tavalla siellä noin. Jolloin se välimatka on silloin niin 8 senttiä. Mä sanoin, että se oli 8. Joo. Mutta mä varmistan sen. Niin, sä vedät läpi sieltä, joo. Pujotan ton tosta läpi. Ja no, hän on siellä. Melkein hieno. Joo, se jos tää on kovin paksu, niin se ei ei mene. Tää meni ihan hyvin. Aina joku solmumatka. Joo, se aina. Nop verran. Joo. No, aukas. Nähdään. No joo, no menee ihan hyvin. Se on ihan hyvä. Joo. Se on ihan... Joo. Joo. Ja toi on ja se menee siihen siististi ton. Vähän olisi voinut olla ylempänäkin toi. Menemme siitä. Aika hiljaisia tyyppejä. Niin on, joo. Niin kauan kun ne leikit alkaa, niin sitten Okei, joo. Joo. Ja mitä mä ensin teen, niin mä otan täältä, kylläkin tältä puolelta, mä otan tästä nauhasta kiinni ja kiristän ton. Joo. Ja niin että tää tulee, pidän täältä peukalolla. Tää on ensin niinku tulee kireeksi. Niinku noin. Ja ja täältä mä tuen peukalolla. Ja nyt kato mä teen vaan näin, että mä otan tosta ton lenkin läpi. Joo, tää on turhan pitkä tässä vaiheessa, mutta lenkin läpi ja teen tohon noit niin, että se menee tonne noin. Joo, siis, letkun alla. Niin, että se on sen letkun alla. Niin tähän muutama tämmönen. Niin niin. Periaatteessa 2kin riittää, mutta ei lähde irti ihan heti. Kai.
hyvä, niin tulee noin kanatit tuolla taustalla. Tässäkin, että jos mulla oli äsken toi viila mittana, niin nyt on tää just toi tää pohjapaperin mittana, että tulee samoihin välimatkoihin. Tulee vähän harvakseltaan. Tää on oikein solas hyväksyttyä. Joo. Niin kun okei. Sori, nyt mä menin kuvat jättää. Ei. Menee nyt edes vähän suoraan. No. Mistä sä tilaat noin? Se on semmonen kun teippitalo tuolla Hertsikassa, jota me niinku firma on käyttänyt, kun ollaan autojen teippauksia ja tämmösiä teetetty. Niin ja yhdessä vaiheessa, kun näitä teippaamoita tuli kuin sieniä sateella, kun jätkät oli sitä mieltä, että hyvä bisnes, ostetaan kone ja tehdään. Ja sitten kun tuli koneen leasingmaksut, niin huomasin, että ei olekaan niin hyvä bisnes. Että niitä syntyi ja kuoli. Niin. Ja sitten mä päätin, että perhana, että mä käytän aina tätä samaa, että se ainakin pysyy hengissä. Käytetty sitä. Nyt mä tilaan muun muassa niitä nimilappuja lisää. Joo. Ja mä en ole vieläkään päässyt käymään siellä, niin mä olisin kysynyt, että kuinka tiukkaa liimaa niitä löytyy. Kun näissä on näitä liimoissa on eroja. Onko sun sun meloissa kans niinku, että sä oot laittanut nimilaput? Joo. Koska siihen mäkin voisin niinku ajatella, että... No Joo. Siitä olikin puhe, että Joo. voisi niinku Joo, ja kato, kun se on niinku just semmonen, että ne... Eikä silloin väliä, olisiko siis sun vai mun tiedot, että mehän voi olla yhdellä. niitä jaako. Se on ihan sama mitä siinä on, joo. Mut semmonen, missä ei ole mitään tietoa, niin eihän kukaan osaa mihinkään palata. Joo, että... Joo. Tuli vähän liikaa ilmaa. Menikös tää oikein? Ei mennyt. Ei mennyt. Ei mennyt. Joo. Se menee mukaan. On pidempi. Ja sitten, että saa kamaa siihen, niin se voi olla Niin tolla setupilla siihen ei hirveästi tavaraa kyllä enää sovi tohon kyytiin, mutta noiden säkkiin kanssa. Joo, mutta nämä on niinku lähinnä, ei edes siihen balettihommaan sovi nämä säkit, vaan voi tehdä neljällä tavalla väärin. Joo. Ja sitten yhdellä tavalla onnistuu. Mutta sitten tämä sinne vielä. Miksi sulla on Mitä? Miksi tulee toi? Tää on sen takia, että sinne kaiken maailman hampuusit työntää meloja ja muita tonne väliin, niin se ei hinkkaa tätä säkkiä puhki.
Tää on ihan vuosien katkerien muistoja. Sanelema. Mutta Etola oli lauantaina kiinni, mä en saanut toista tämmöstä. Eli se on ihan hyttysverkko. Joo. Noin. Se tekee kiinnittää sen nyt tuonne kanotin pohjaan. Niin, kato, tänne voi työntää kantaa. Se on se. Tää on aika hieno. Tota mä en laita, kun mulla ei ole toista hihnaa. Niin just. No se odottaa seuraavaa. Niin. Mut sitä ei nyt tee. Nyt sais saippuakukliakin kumiin. Joo. Mä mietin, että joo, mä. Joo, perhe mun pitää vaan etsiä se jostain tai sit tilata yksi hihna lisää. On mulla noit kuormahihnoja ihan vaikka kuinka paljon. Mutta ei oo vaaleanpunaisia. Ei. Mm.